de ta main, c'est la parole de ce bandeau. From the message they back this on help whom that's the hallelujah. Quand les fondements sont renversés, si la coupe est l'Égypte que ferait-il? Mita uskova ini tai mita vaan uskasta. Tosana kissi mususuke. Mele yo toista lääke. Tosana moi mususuke. Mele toista tapaa. Soko bondra kakate. Pantsi rukous. Soka kun problema on anzame te. Pantsi tame pyritä Jumalan armoa. Kangu apote pola avo conclure que le seul fondement c'est Jésus Christ. Kun apostoli Paavali sanoi, että ainoa perustus on Jeesus Kristus. Oh, Jeesus Kristus ne bolingo. De Jesus Christus, hän on rakkaus. Hän on rakkaus. Halleluja! Amen. Tämä on linjin näkona jo. Sitä on rakkaasta sun ystävästi. Se lähimmäisesti. Sinä ei tarvitse niin, että se on niin. Onko kumma mä puhun muuta kuin näin? Ja vaikka heillä on silloin vaikea, niin sillä sinä kumaroit ja rukoilet hänen puolestaan. Jota se asia, joka tuhoutui hänen elämässään, jota se korjantuisi. Jesus Christ, le seul fondement. Jeesus Kristus on ainoa perustus. Sitä vaan aivan. Toeli mutu tetoeli Yesu Masia. Kun ollaan täällä näin kokoonnuttu, meillä kokoonnuttu ihmisten tähden, vaan me ollaan täällä Jeesuksen tähden. Eli me tultiin tänne rakkauden tähden, ja se rakkaus on Jeesus Kristus. Pidä kiinni sitä rakkaudesta, joka on Jeesus. Pidä kiinni sitä rakkaudesta. Toimi tämän rakkauden mukaan. Niin silloin sä osaat vastata tähän kysymykseen. Apostoli Paavali, Rodavi, tämä on oikein. Soki fondement est panzani. Est-ce que juste à côté le balcon d'un coup ceci car alléluia. Eli si David sanoi, että jos perustus menevät tuhoutuvat. Exactement mal qui le balcon. Qu'est-ce que dit là aussi? C'est-à-dire que ce côté lui a un d'un coup ceci. Et tu dis quoi tu? Parce que ça là vous avez la possibilité de ko de ko mama mort yo. Eli si lango talo perustus menee rikki, niin sinä uskovainen. Aiku sinä vaan seistä tällä tavalla katsoo ihan kuin talo palaisi. Aiko toimia sillä tavalla, siellä on kasvut vierestä, että se tuhoutuu. Aiko vaan uskoa, että se ei tule toimimaan näin. Esimerkiksi silloin kun talo on pala, eli silloin kun ihmisellä on jollain ystävällä on vaikea, älä seiso vieressä ja katso. Tango, kun se passi nanneko, ja muoto on bali, ja eglisi toi, niin voi tehdä bala. Jomu saa niin, kun bonde lepana kakoo. Silloin kun seurakunnalla on vaikea, tai jollain ystävällä on vaikea, tai jos on avioliitossa on vaikea tilanne, niin sun tulee rukoilla silloin. Reponse rota vila koko sen vuonna. Tämä on se vastaus, jonka David olisi odottanut. Tango, minun on sopii paljon tehtävä Israel. Sillä kun Israelissa kaikki oli sekaisin, mitä me Jumalan lapset, mitä me silloin tehdään Israelille? Me tulee rukoilla Israelin puolesta. Jumala sanoi, rukoilkaa Israelin puolesta.
Pamba, okomiko kima kima na bana na yo, paske mabelo likimbeka.
Israel, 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 Israel